Kaasen Loiva 170. Jarru vasen helppo yli 3, pikku nyppy pitkä vasen tiukka risteys 3. Oikee Loiva 7. Nyppy 1, oikee K 8. Vasen eri yli käännä 9. Oikee eri 9. Lyhyt vasen M rengas, pidä 3, lyhyt oikee M rengas 6 ylös. Nyppy 5, vasen hidas risteys renkaat 7. Lyhyt vasen Loiva 3, oikee Loiva 7, oikee nopee 6. Vasen Loiva, pidä 4, oikee tiukka silta, ahdas 170. Vasen K yli, älä, ja nyppy oikee nopee, Loiva alku alas 100. Pikku nyppy, pitkä vasen K, aukee lopussa 8. Oikein nopea, älä 5, vasen tiukka taakse. Vasen tiukka taakse. Ja lyhyt oikein Loiva yli 6, oikein hidas risteys, kierrä rengas 6. Oikee, kirraa lyhyt K, 3. Pikku nyppy, pitkä vasen M, pyöree 7, lyhyt vasen K, rengas. Ja nyppy lyhyt oikee K alas, rengas 3, nyppy vasen laita 3, oikee takaristeys pehmeä 7. Vasen Loiva yli 151. Lyhyt oikee Loiva yli 200. Pitkä nyppy 6, jarru lyhyt vasen K, pidä 2, lyhyt oikee K, älä 8. Lyhyt vasen M, 5, oikee M, rengas 4, vasen nopee alas, Loiva alku 3, oikee tiukka pyöree rengas 5, lyhyt vasen M, ja silta 2, lyhyt oikee K, rengas 9. Oikee K, älä pidä 2, vasen tiukka risteys, älä kapee 7. Vasen tiukka aukee 4, oikee eri ylös 51. Lyhyt oikee K, kapee 7, lyhyt oikee Loiva 4. Vasen eri yli rengas, pikkusumppu 5, oikee täys 6, nyppy keskeltä 81. Vasen M, Loiva alku rengas, pidä ja oikee M. Ja vasen Loiva ylös, jatkaa pikku nyppy 130. Vasen K, risteys, kapee 100. Lyhyt oikee M, pidä 3. Joo. Pikku nyppy, pitkä vasen K alas 3. Oikee eri yli rengas aukee 8. Lyhyt vasen yli älä 4, oikee Loiva 7, vasen K ja oikee helppo 6. Oikee tiukka risteys, kierrä 5. Pikku nyppy 3, lyhyt oikee K, rengas 41, pikku nyppy oikee eri alas 5, pitkä vasen, kirraa M. Ja oikee K, Loiva alku, lopussa rengas 7, vasen helppo yli, sisään 6, oikee täys yli maali 4, lyhyt vasen Loiva.